Hankien maa, Lapin maa, ankara maa. Yön talven se taittaa, ken sun omistaa. Oot ottajan maa, Lapin maa, vahvojen maa. Kerran päiväsi koittaa. Jotka lähtee Portugaliin syyskuussa. Netcard kautta. Semmoinen vaihtosysteemi. Eli me mennään, siellä on toinen semmoinen portugalilaisnuorisoryhmä, joiden kanssa me jutellaan niinku nuorten sosiaalisen median käytöstä. Ja uusia ideoita otetaan tietenkin myös vastaan siitä, että kuinka eri-ikäiset kuntalaiset voi olla mukana toiminnassa. Oletteko seurannut kunnanvaltuuston kokouksia paikan päällä tai suoratoiston kautta? Minä olen käynyt koneella katsomassa. Niin. Suomen Punainen Risti ja Sodankylän ensiapu osa, Sodankylän osasto ja ensiapuryhmä ollaan ja päivystetään. Okay. Suomen Punaisen Ristin näppi. Siitä kaikkia hyödyllisiä vinkkejä saa. Otetaanpa tuolta ensiapu. Siellä on ohjeet sitten. Hätäensiapu, elvytys, muu ensiapu ja kurssit. Kannattaa ladata. Sodankylän, Enontekiön ja Kittilän yhteinen kansalaisopisto. Ja Kittilä on meidän isäntäkunta. Vuosittain noin 4000 opiskelijaa ja Sodankylässä noin 1500. Eli Sompion tähti tuottaa kotiapu- ja hoivapalveluja koko Sodankylän kunnan alueella. Ja Sompion tähti on toiminut vuodesta 2013 lähtien. Kylmä karumaa on ankara täällä taivaskin, saatu halla suohon pelto paraskin. En mä ole kuitenkaan vaihtamassa vauraampaan, täällä kodin kauniin saan. Mikä tässä Tuppermarjassa on jotakin ihmeellistä, kun näitä myrkkää parassa? Se, että ne kestää isältä pojalle ja pojalta pojan pojalle. Okei, sekä se on voi. Se on se voi. Ja se, että tuotteet on myrkyttäviä. Sovitteluhan on rikos- ja riita-asioiden sovittelua. Pääsääntöisesti rikosasioiden sovittelua. Ja Lapin sovittelutoimisto toimii tosiaan 18 kunnan alueella. Ja meillä alkaa sovittelun peruskurssi vuonna 2018, että olemme täällä järjestömarkkinoilla myöskin kyselemässä mahdollisia kiinnostuneita. Että tähän voi jättää yhteistietonsa sitten, että mikäli kiinnostaa, niin me lähetetään sitten sähköposti, kun hakuaika alkaa. Mitäs teet tässä? No meillä on varmasti se suurin toimintamuoto, tärkein toimintamuoto on, että me tehdään yhteistyötä meidän ystävyyskunnan Reflöpin Unkari-Suomi-seuraan. Ja joka toinen vuosi me tehdään matka Reflöpin ja joka toinen vuosi sieltä käy unkarilaisryhmä meillä täällä vierailulla. Mitä sä rupeat myytti täällä? Jutariakin. Jutaringin DVD. Mahtava palkinto, voitin. Onnea. Meillä on napapiirin omaishoitaja. Ja meillä toimii täällä Sodankylässäkin joka maanantai. Tämmönen vapaaehtoistoimin 10-2. Taukopirtti, jonne omainen voi tuua tämän hoidettavansa 4 tunniksi hyvään hoitoon ja mennä itse sitten asioille tai vaikka päikkäreille. Ja sitten on tämmöinen omaisoiva, joka on pitää tämmöisiä, tämä on juuri omaisoivan järjestämä tämä esittely ja pidetään tämmöisiä tietoiskuja sitten näille omaishoitajille. Oot muistojen maa, Lapin maa. Laulujen maa, päiväs yön yhä voittaa, jää se kirvoittaa.
kesät se kulta, kohta hopeaa. Meillä on tässä tanssija Jenni Kulle, joka tässä vähän verryttelee. Kohta hän on tuolla lavalla, taikka lattialla. Meidän yhdistys jakaa tietoa muistisairauksesta paikallisesti ja sitten tässä on myöskin valtakunnan juttu ja minä olen itse siellä valtakunnan jutussa mukana Muistiliiton hommassa. Ollaan yhteistyössä terveysviranomaisten eli terveyskeskuksen muistihoitajien ja geriatrin kanssa. Minkälaista toimintaa teillä on tässä yhdistyksessä? Meillä viikoittain käydään hurlinkia pelaamassa ja kuntosalilla ja sitten meillä on semmoisia kaksi kertaa kuusi semmoisia tapaamisia, mihin aina asiantuntijakin välillä otetaan kertomaan, meillä on apteekista ja mistäkin. Ja me tehdään retkiä ja semmoista monenlaista. Me olemme Rovaniemen keliakiayhdistys. Meidän kotipaikka on Rovaniemellä, mutta meillä on jäseniä Ranua, Sodankylä, Kittilä, sitten toi Pohjois-Lappi, sieltä yksittäisiä jäseniä. Ja mitä me järjestetään, niin on leivontailtoja yhdessä Marttojen kanssa, vertaistuki-iltoja, jäseniltoja, sitten tämmöistä virkistystä, pikkujoulua, pizza-iltaa, keliakia-viikkoa vietetään joka vuosi. Semmoista. Ja tiedon levitystä, jota tässäkin nyt teen parasta aikaa sitten. Lapin kilpirauhasyhdistys on perustettu vuonna 2004 toimimaan lappilaisten kilpirauhaspotilaiden hyväksi. Ja tarkoituksena meillä on todella, että saataisiin lappilaiset ihmiset tietoisemmaksi kilpirauhassairauksista. Mirka on meidän yhdistyksen vertaistukivetäjä Sodankylässä. Kyllä. Näin on. Tervetuloa toimintaan matkaan. Niin. Olen Aikio Neila ja esittelen aivoverenkiertohäiriöisten sairauden tietoutta siitä, koska kyseinen sairaus on Suomen kolmanneksi yleisin kansansairaus. Meillä nyt tuohon tulee tuohon uuteen hyvinvointikeskuksenkin oikea kuntoutusyksikkö, jonne olen niin kuin ehdottanut tiettyjä laitteistoja. Tämä kävelystimulaattori on erittäin tärkeä. Sodankylän pallolla on toimii jääkiekon ja salibändin ja jalkapallon parissa ja itse on jääkiekkojaoston puheenjohtajana. Onneni maa, Lapin maa, unteni maa. Syömme säikuvas kantaa. Saan ikiaikaintaan. Kylmä karma on ankara korvaskin. Saatu halla suohon pelko paraskin. En mä ole kuitenkaan vaihtamassa vauraampaan. Täällä kodin kaunihin saan. Oot muistojen päiväs yön yhä voittaa, jää